No niin, hyvää iltaa, Jumalan armoa ja rauhaa. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Me on kuultu syvemmälle sanan illoissa jo rakkaudesta, ilosta ja rauhasta, ja tänä iltana uppoudumme syvemmälle sanaan pitkämielisyyden ja sävyisyyden kanssa. Pitkämielisyys on ylpeyden vastakohta. Ylpeä ei pysty kestämään tai kantamaan toisten virheitä ja heikkouksia. Mutta pitkämielinen ei vain kanna toisten heikkouksia, vaan hän antaa anteeksi ja kestää pahan ihmisen pahuuden. Pitkämielinen, valittamaton, anteeksi antava, ahkera, rauhallinen, suvaitsevainen, tyyni, pitkäjänteinen, pitkäpinnainen. Sävyisyys, hyväluonteisuus, hyvän tuulisuus, hilpeys, suopeus, maltti, rentous, nauravaisuus. Kun meidän toinen kissoistamme oli tehnyt löysän tarpeensa meidän luonnonvaalealle lankamatolle, niin se olisi ollut hyvä, jos se olisi jäänyt siihen, mutta molemmat koirat olivat käyneet piehtaroimassa siinä. Autuaan tietämättömänä tästä tulin kotiin ja mieheni tuli ovelle vastaan ja kertoi tämän meneillään olevan näytelmän ja sanoi, että hän on yrittänyt koiria pestä, mutta haju ei lähde. Jokainen voi miettiä, mitenkä pitkäpinnainen ja sävyisä oli siinä tilanteessa. Toinen esimerkki työmaalta. Meillä oli monen kilometrin paineviemärin kaivuurakka Tahkon länsirinteillä. Yhtenä päivänä minä aamulla jo, kun ojan päällä oli riitekerros, se ei kestänyt minun painoa, putosin, kastu kengät ja sukat, ei mitään hätää, oli vaihtokamppeet mukana. Mutta kun koitti saman päivän iltapäivä ja omakotitaloille vievä tie oli kaivettu poikki ja niiden putkikieppien kanssa menty tien toiselle puolelle, routa eristetty, alettiin peittämään sitä. Ja voitte kuvitella sieltä Tahkon rinteeltä koko ajan vesi tuli sinne meidän kaivantoon ja oli siellä mukana. Ja oli liian lähellä siinä kaivannon reunaa. Seisoin, putosin sinne veteen. Taas oli kengät ja sukat märät. Ja silloin räjähti. Minä nousin sieltä kaivannosta ja sanoin kulkiessa, että nyt lähtee tämä tyttö kotiin. Miehillä ei ilmekään värähtänyt, kun saattaa olla, että he on joskus aikaisemmin kuullut minun suusta ne samat sanat. Vettä kengässä lompsin tuonne autolle ja ajattelin, että nyt riittää tämä homma. Siinä lompsiessani autolle tajusin, että mihin minä sieltä lähden, kun se tie on kaivettu poikki ja auto on sillä toisella puolella. Voitte kuvitella tässä tilanteessa, miten sävyisä ja pitkämielinen olin. Ja kun korintolaiskirjassa sanotaan, että 2 ja 3 todistajan todistuksella on jokainen asia vahvistettavana, niin vielä yksi asia. Miehelläni ja minulla on yhteinen läppäri. Ja erään kerran se nettiyhteys ei toiminut niin kuin minä olisin halunnut niin nopeasti. Minä paiskasin sen läppärin kannen kiinni, että sieltä hetken aikaa sirinä kuului sieltä kansien välistä. No sittenhän se ei toiminut ainakaan. No miehellä kun on pitkä pinna, niin hän kaikki konstit yritti ja teki siinä. Ja sanoi, että tämä pitää varmaan viedä jonnekin tietokoneen liikkeeseen, että ei tämä nyt toimi. Mä sanoin, joo, minä voin viedä. Että en ollut hänelle kertonut, että minä paukasin sen voimalla sen kannen kiinni. Ja niinpä minä vein sen ATK-liikkeeseen. Mies sanoi, että 2 asiaa hän epäilee, mitä tässä on tapahtunut. Toista en muista, mutta toinen oli, että siihen on kohdistunut kova isku. Ja minä ajattelin mielessä, olet aivan oikeassa. Ja siinä vaiheessa hikikarvalot valuu otsalta, kun mietin, että niin firman asiat on siellä, kun siitä oli kova levy mennyt. Ja pakko oli miehelle sitten kertoa, että tämmöinen juttu, mutta että osaan se ATK-mies pystyy siitä pelastamaan, mutta ei kaikkia. Mutta ei ollut semmoisia firman asioita, mitkä olisi haitannut toimintaa. Voitte taas kuvitella,
että miksi koen suurta arkuutta ja alamittaisuutta puhua teille tänä iltana pitkämielisyydestä ja sävyisyydestä. Mutta nyt me käydään asiaan. Kun minä aloin tätä pitkämielisyyttä ja sävyisyyttä miettimään ja Raamattuni kanssa kotona tutkimaan, minut vietiin ihan alkulähteille. Kun Jumala loi miehen ja otti kylkiluun ja teki siitä naisen, niin Raamattu sanoo, Saarnaajan kirja 3.11, että Jumala kun loi ihmisen, niin hän laittoi iankaikkisuuden meidän sydämiimme. Eli sen kaipuun Jumalan yhteyteen. Jobin kirjassa 33 luvussa sanotaan, että kahdesti, jopa kolmasti, luetaanpas nämä. Katso, kaiken tämän tekee Jumala kahdesti ja kolmestikin ihmiselle palauttaakseen hänen sielunsa haudasta ja antaakseen elämän valkeuden hänelle loistaa. Ja sitten luetaan roomalaiskirjeestä 2 ja 4. Jumalan pitkämielisyydestä. Kun hän oli tehnyt sinut ja minut ja asettanut meihin sen iankaikkisuuden kaipuun meidän sydämiin, kutsuu meitä pelastukseen, niin kuin on kuultu, kun ihminen tulee uskoon ja kertoo siitä, niin hyvin usein sieltä tulee ilmi, että kuuli Jumalan kutsun ja kaipauksen, että pois siitä syntielämästä ja mennä johonkin seurakunnan yhteyteen. Niin täällä sanotaan näin, roomalaiskirje 2 ja 4. Vai halveksitko hänen hyvyytensä ja kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä runsautta, etkä tiedä, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen. Eli Jumalan hyvä tahto on meitä kohtaan, pelastaa meidän elämä, olla siellä meidän elämässä mukana ja kerran myös pelastaa, ettei meitä kadotukseen tuomittaisi. Ja siitä meille sanotaan 2. Pietarin kirje ja 3 ja 9. Että miksi Jumala kutsuu meitä pelastukseen. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä niin kuin muutamat pitävät sitä viivyttelemisenä, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan. Ja sitten tärkeä asia, sillä hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Valtava Jumalan pitkämielisyys meitä kohtaan. Tulee mieleen, että olemme, tai siis ei voi puhua yleisesti, vaan aloitan, että minä olen semmoinen, joka käsi isän kädessä mennään kauppaan, iskä mennään namiosastolle, iskä mennään leluosastolle, vaikka pitäisi olla toisinpäin elämässäkin, että taivaan isä johtaisi meitä. Ja jos hän jotakin on meille luvannut ja puhunut meille jostakin, niin se varmasti täyttyy, jos se on hänestä lähtöisin. Ja olemmeko me pitkämielisiä odottamaan sitä Jumalan vastausta ihan näissä elämän arkiasioissa, puolison valinnassa, työpaikassa, ratkaiseeko meidän työpaikan valinta, että paljonko sieltä saat liksaa, onko siellä mitenkä korkea titteli, vai odotatko sinä sitä Jumalan aikaa, kun hän sinut siirtää ja laittaa? Vai kiirehditkö sinä, että tulee isä sinä perässä, kyllä minä paremmin nämä asiat tiedän. Raamattu sanoo, että kun me on tultu uskoon, kuultu se Jumalan kutsu, tultu uskoon, meistä on tullut uusia luomuksia Kristuksessa. Vanha on kadonnut, uusi on tullut sijalle. Ja kun Jeesus asuu meidän sydämessä, niin me on kuultu näissä syvemmälle sanan illoissa, että kun siellä on puhuttu ilosta ja rauhasta ja rakkaudesta, niin ne hedelmät näkyy meissä. Ja kun minä kerron omasta elämästäni näitä, mitä on sattunut, niitä on lukemattomia muita, niin onko Jeesus saanut sijaa minun elämässä? Täytänkö minä elämäni ja sydämeni asioilla, että se ilo ja se rauha ja pitkämielisyys ja sävyisyys saisi loistaa minusta, minun elämästä, minun kasvoista, minun teoista? Saako Jeesus vallata meidän sydämet niin, että ne hengenhedelmät näkyy meidän jokapäiväisessä elämässä? Eihän meitä aina naurata. Kyllä itkettää ja kuljettaa polvillaan. Mutta se perusasia, lähtökohta, niin kasvakoon se hedelmä meissä. Kasvakoon hedelmä meissä.
Otetaan sitten muutamia esimerkkiä henkilöitä Raamatusta tähän pitkämielisyyteen liittyen. Kun voihan olla niin, että kun me koetaan vastoinkäymisiä ja ongelmia omassa elämässä, niin siellä takana onkin, että Jumala haluaa kasvattaa meidän kärsivällisyyttä ja pitkämielisyyttä. Ja mulla on esimerkkinä tässä Mooses ja Aaron. Kun Jumala puhui Moosekselle Israelin kansan vapauttamisesta, Mooses heti ämpyili vastaan, minulla on kankea kieli ja en minä ole puhumaan ja mikä minä olen vapauttamaan, ja Jumala antoi Aaronin hänelle avuksi. No nyt kun he ekaa kerran meni Israelin kansan luokse sinne, kun he oli Egyptin orjuudessa siellä pakkotyössä, teki niitä tiiliä, te muistatte, 2. Mooses luku 5 kertoo siitä. Niin en tiedä, mitä Mooses ja Aaron ajatteli, että ajatteliko he, että nyt heti paikalla, kun he marssii sinne, israelilaiset riviin järjestyi ja marssitaan Egyptistä pois. Näin ei käynyt, vaan kävi aivan päinvastoin. Faarao kovensi israelilaisten työtä. Kun ne oli tehnyt niitä tiiliä, heille oli niitä olkia tuotu materiaalia siihen jo valmiiksi. Nyt heidän piti sama tiilimäärä tehdä, mutta ne oljet ja ne materiaalit piti myös hommata. Eli kovennettiin sitä pakkotyötä. Eli ongelmat voivat kasvattaa kärsivällisyyttä. Muistamme Nooan. Jumala sanoi, että rakenna arkki, pitkä, korkea, leveä. Ota perheesi sinne, eläimiä, koiras ja naaras, ja oli ohjeet annettu. Ja Nooa teki näin, Jumala oli antanut hänelle ohjeet, hän totteli, vaikkei mitään niin kuivalle maalle rakennetaan arkki. No okei, se oli Jumalan tahto, se oli Jumalan käsky, hän teki sen. No sitten minä mietin, että kun sitä vettä alkoi tulla, ja se perhe oli siellä, ja ne eläimet siellä arkissa. 150 päivää Raamattu sanoo, että tuli sitä vettä. Ja minkälaisissa mietteissä Nooa oli perheineen siellä? Oliko pitkään meille, että no mitäs tässä muuta voidaan tehdä kuin odottaa, mitä Jumala seuraavaksi tekee. Ja sitten sanat, mitkä minua siunaa valtavasti tässä Nooa-asiassa. Jumala muisti Nooaa. Raamatussa sanotaan, Jumala muisti Nooaa. Ja vesi alkoi vähentyä ja taivaan akkunat meni kiinni ja asiat jatkuu. 3. esimerkki, Jaakob. Kun hän meni sinne Edonsa, pitkä tarina on siinä, lukekaa 1. Mooses 29 luku, sieltä löytyy. Kaivolla ensin törmäsi tähän Raakkeliin ja oli kaunis kasvoiden muotoinen nainen ja Jaakob rakastui tähän Raakkeliin. Ja sitten se kertoo se asia jo sillä tavalla, että Raakkelin isä Laaban sanoi, että tuletko palvelemaan tänne, mutta palkkaa ei ole, että mitä pyydät, että palkaksi. No hän pyysi tätä Raakkelia, ja kun hän rakasti. 7 vuotta piti palvella, että hän olisi saanut sen Raakkelin vaimokseen. En tiedä veljet täällä, miten kauan olette palvellut ja tehnyt hommia, että olette saaneet nämä ihanaiset vaimot rinnalle. mutta ja Raamattu sanoi, että Jaakobista ne tuntui muutamilta päiviltä, kun hän 7 vuotta palveli, että saa sen Raakkelin omakseen. Mutta Laaban pikkuisen kieroili siellä ja piti toiset 7 vuotta palvella. Sitten Abrahamista sanotaan hebrealaiskirjeessä, kärsivällisesti odotettuaan sai, mikä luvattu oli. Eli kaikissa näissä asioissa tarvittiin pitkämielisyyttä ja kärsivällisyyttä. Jumala oli siellä jotakin luvannut ja hän piti huolen lupauksistaan. Ne toteutui. Samalla tavalla kuin Jumala on sinulle tai minulle puhunut jostakin asiasta. Sä koet sydämessä, että nyt Jumala puhuu, vaikka sanansa kautta, tai oot saanut profeetian, sä pistät ja koettelet niitä ja odotat kärsivällisesti, että milloin Jumala vastaat. Minä kuuntelin tässä hiljattain kokouksen, missä puhui lähetyssaarnaaja. Ja hän sai lähetystyöhön kutsun. Hän vastasi, okei, mä lähden. Tuli maa. Joo, mä menen sinne. 12 vuotta hän teki työtä siellä. Sitten vasta alkoi tapahtua. Ja hän kertoo, että hän rukoili ja huusi Jeesusta avuksi. Miksi mitään ei tapahdu? 12 vuotta. Kuka meistä jaksaa odottaa? Toivottavasti jaksaa, jos näin on. Ja
sitten roomalaiskirjeessä 8 ja 25 sanotaan, että mutta jos toivomme, mitä emme näe, niin me odotamme sitä kärsivällisyydellä. Vaatii pitkää pinnaa. Ja Jumalan kärsivällisyydestä sanotaan Nehemiassa, luetaan sieltä Nehemia luku 9. Valtava Jumalan armo. 16 ja 19 jakeet. Mutta he, meidän isämme, olivat ylimielisiä. He olivat niskureita, eivätkä totelleet sinun käskyjäsi. He eivät tahtoneet totella, eivätkä muistaneet ihmeellisiä tekoja, jotka sinä olit heille tehnyt, vaan olivat niskureita ja valitsivat uppiniskaisuudessaan johtajan palatakseen takaisin orjuutensa. Sitten tärkeä asia. Mutta sinä olet anteeksi antava Jumala, armahtavainen ja laupias, pitkämielinen ja suuri armossa. Sinä et hyljännyt heitä. Vaikka he tekivät itsellensä valetun vasikan kuvan ja sanoivat, tämä on sinun Jumalasi, joka on johdattanut sinut Egyptistä. Ja vaikka he paljon pilkkasivat Jumalaa, niin sinä suuressa laupeudessasi et kuitenkaan hyljännyt heitä erämaassa. Pilven patsas ei väistynyt heidän luotansa päivällä, johtamasta heitä tiellä, eikä tuleen patsas yöllä valaisemasta heille tietä, joka heidän oli kuljettava. Hyvän henkesi sinä annoit heitä opettamaan. Vaikka tässä israelilaiset oli niskotellut ja tehnyt pahuutta, ja tässä vielä sanottiin, että olivat pilkanneet Jumalaa, niin Jumala ei heitä hyljännyt, vaan hän oli pitkämielinen. Sitten Paavali kirjoittaa tessalonikalaisille ja itse asiassa seurakunnalle. Otetaanpas toinen tessalonikalaiskirje, luku 1, jakeet 3-5. Me olemme velvolliset aina kiittämään Jumalaa teidän tähtenne, veljet, niin kuin oikein onkin, koska teidän uskonne runsaasti kasvaa ja keskinäinen rakkautenne lisääntyy itse kussakin kaikissa teissä. Niin, että me itsekin Jumalan seurakunnissa kerskamme teistä, teidän kärsivällisyydestänne ja uskostanne, kaikissa vainoissanne ja ahdistuksissa, joita teillä on kestettävänä, ja jotka ovat osoituksena Jumalan vanhurskaasta tuomiosta, että teidät katsottiin arvolliseksi Jumalan valtakuntaan, jonka tähden kärsittekin. Hebrealaiskirje 10 ja 36. Sillä te tarvitsette kestäväisyyttä tehdäksenne Jumalan tahdon ja saadaksenne sen, mikä luvattu on. Ja vielä Hebrealaiskirje 6.12. Ette te kävisi veltoiksi, vaan että teistä tulisi niiden seuraajia, jotka uskon ja kärsivällisyyden kautta perivät sen, mikä luvattu on. Raamatussa on annettu meille väkeviä esimerkkejä, ja samoin täällä nyt elettävässä ajassa meillä on esikuvia, joista voimme ottaa oppia ja mallia heidän kärsivällisyydestään ja pitkämielisyydestään. Sitten sävyisyydestä muutama asia. Ja otetaan Tiituskirje. Tiit. Kolme. Luku. Jakeet 1 ja 2. Täällä kirjoitetaan meille näin. Muistuta heitä olemaan hallitukselle ja esivalloille alamaiset, kuuliaiset kaikkiin hyviin tekoihin valmiit. Etteivät ketään herjaa, eivät riitele, vaan ovat lempeitä ja osoittavat kaikkia sävyisyyttä kaikkia ihmisiä kohtaan. Ja oliko viime kerralla Sydämelle sanan illassa keskustelimme siitä, että mikäli se meistä riippuu, niin eläkää kaikkien kanssa sovussa ja rauhassa, mikäli se meistä riippuu. Mutta sitä sävyisyyttä osoittaa ihmisiä kohtaan. Ja sitten oikeastaan Jumalan valtakunnan työntekijöille on tämä seuraava jae, mutta otan sen tähän. 2. Timoteuskirje 2 ja 24-25. Mutta Herran palvelijan ei sovi riidellä, vaan hänen tulee olla lempeä kaikkia kohtaan, kyetä opettamaan ja pahaa kärsimään. Hänen tulee sävyisesti ojentaa vastustelijoita, ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen niin, että he tulevat tuntemaan
totuuden, sävyisesti ojentaa. Kun siellä Raamatussa sanotaan, että sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, ja sitä pahaa, mitä minä en halua tehdä, niin minä teen. Niin tässäkin on meille oppimisen paikkaa, että meistä tulee pitkämielisempiä ja kärsivällisempiä, kun aina tulee niitä tilanteita ja opimme niistä, otamme opiksi niistä ja annamme Jeesuksen vaikuttaa meidän sydämissä ja elämässä, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Sitten minulla on Paavalin kirjeestä filippiläisille ja efesolaisille niin oikein semmoisia tsemppaavia ja kannustavia Raamatun jakeita tähän loppuun, että pysytään Jeesuksessa ja täytetään elämämme hänellä. Ei niin, että olisin sen jo saavuttanut tai että jo olisin täydelliseksi tullut, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koska Kristus Jeesus on voittanut minut. Varmasti luottaen siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä Kristuksen Jeesuksen päivään saakka. Käyttäytykää vaan Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti. Niin kehoitan siis minä, joka olen vankina Herrassa, teitä vaeltamaan niin kuin kutsumuksen arvo vaatii, kaikessa nöyryydessä ja hiljaisuudessa ja pitkämielisyydessä, kärsien toinen toistanne rakkaudessa. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valkeus Herrassa. Vaeltakaa valkeuden lapsina, sillä kaikkinainen hyvyys ja vanhurskaus ja totuus on valkeuden hedelmä. Sitten tärkeät kohdat lopuksi. Jumala on rakkaus. Rakkaus on pitkämielinen. Jumala on meitä kohtaan pitkämielinen. Opetellaan mekin olemaan pitkämielisiä ja sävyisiä. Ravitaan sitä meissä olevaa hengen hedelmää. Kasvaen Jumalan tuntemisen kautta, uskovien yhteydessä, Jeesuksen elävän veden lähteellä viipyen ja tutkien Jumalan sanaa. Aamen.